Woman name. Ei oo inkripparit matkassa. Ne on jätetty tuonne. Tai huomenna vaan. Olen tuossa kuvassa helpompi. Huomenna ja huomenna. Joo, tää on aika... Tästä nyt jos joutuis veikata, niin... Ei tässä mikään kovin pitkä matka olla. Ja se riippuu ihan sitä, kuinka itse muistaa. Ei oo kaukana. Joku tunti. Ehkä tän tunnissa saa... Tunnin ja kahden välillä. Kuinka on tää nyt? Kuinka on tämä nyt menikään? Mahtavaa, että tuossa vaihtuu kädekki. Eri käde kuin Jillillä. Vituttaa tommoset takahommat! Selvä peli, eikä mitään venkslaamista. Porjassa se sifyksi. Mikä tämä nyt oli? Mitään ollut vaan kuin ada. En kuule muista. Nämä menee varmaan väärinpäin. Mut nähdään ainakin vihainen animaatio. Ärkällä. Oliko sitä näin päin? Tai sitten mua ihan hukas. En mä ikinä muista näitä. Noniin. Niin, tää oli se... Mikä hemmetti tää nyt oli? Helposti se meni läpi, että poksahti. Kyllä, ammatti hakkeroi. Huomenna viksylik. Mikä hemmetti tää nyt oli, kun mä jotenkin sen muistan, mutta... Jotenkin M-llä alkan. Tätä tekee tuon keskarella. Mikä perkele tää nyt oli, kun... Kuka muistaa? Saanko nyt googlettaa tää taas? Kun mä en jaksa mennä sitä selvittää sieltä, kun tää on tehty jo 50 kertaa. Ei tätä tarvi muistaa, että voi sitä selvittääkin, mutta... Olen laiska. En jaksa. Joo, nythän minä muistan. Kun Googlessa tuli vastaan, niin kyllähän tämä muistui heti mieleen. Oli se M:llä alkava. Joo. XXX Lone Wolf 666. Tietty
on sinänsä tuo pillupalli 666 ei ole kaukana. Jostakin omasta vanhasta salasanasta, että älkäämmekö hakkeroimaan minua, mutta ei ole kaukana. Peukkua taas näytetään tietokoneella. No niin, ne on auki. Ei tuolla slaidilla näkee nuo salasanat muistaakseni, jos sitä menee käyttämään, mutta kun nää tehtiin jo 26 vuotta sitten, niin ei nyt jaksa vuodesta. Kai sitä voisi siellä käydä kummiskin. Ne on vähän tuommoiset. Ne on maailmaa nähneet sormet. Mitenkäs päin täällä meni? Survataan nuo nyt tuon. Täällä on samat diat. No, katsotaan uudesta. Ihan vaan hovin vuoksi. En vahingossa ollenkaan laittanut. Kovin rutistusko tänään. Onko näin? Mikä päivä nyt se on? Onko se... Ei nyt ole tiistai. Mä jo olin keskiviikossa hetken. Ja? Mitä on tää? Joo, ne salasanat olikin siellä toisessa paikka. Ei ne ollut täällä. Niin. Kyllä. Keskiviikko olikin jo tiistain. Eikö maanantain? Eihän näitä päiviä muista. Hetken oli keskiviikossa. Kyllä nyt täällä on alastamat pippalot. Onko toinenkin mukaan? Onhan se. Sinänsä huono juttu, että siinä nyt vähän otti ylimääräistä. Onko tää nyt sitten mikä oli? Danger, ei se on niin tarkka. Niin tää on tää, joo. No niin samannäköisiä ovia. Tänne pitää mennä eka, ja sitten täältä saa ne salasanat. En olla hiukan varovainen vaan, että joku nyt puras. Jos nyt tehdään näin kumminkin. Ei tarvi uudestaan hakkeroida. On se kaksossa kutia vei ukke. Sit se on vähän, että mitä tekee sitten tämän jälkeen, että meneekö sitten jatkaa Okamia. Okamihan on retro kans, niin voi pysyä katoa retro-kategoriassa. Niin, minun lupaukseen ei kannata aina. Niistä ei kannata välittää. Lupauksethan oli tehty rikkomista varten. Ja.
lähikuvaa miehestä. Mä vähän meinasinkin sitä, että olisin jatkanut vaan heti Okamilla, mutta sitten Sepali sai minut puhuttua pelaamaan tämän loppuun. Eihän tässä paljon ole jäljellä. Niin kuin se Seesku meinaa, että hänkö lähtee nyt sitten Vaasassa käymään. Bum. Super Bullet Full Metal. Kyllä. Patski lähtee myös. No niin. Mitä meinaatte Vaasassa? Eikö se vee aika kauan junalla, kun tänne suuntaan lähtee sieltä? Eikö se ollut joku 4 tuntia vai mitä sitä joskus katsoa? Oliko siellä enemmänkin? 5 tuntia, 4 tuntia. Tuntua. 4 tuntellista tuntua. Onko vielä Banoksi? Siis minun periaatteessa tuokin, mihin nää helvetissä sulta käytettiin? 3 paikkaa niitä olisi, mutta kun yhtäänkään muista. Tuo. En nyt varmaan pistoolia tarvi enää. Haulikko sitten hyvä, että voi näitä ampua kiulossa. Niin mulla on kaikki nuo disketikin jo valmiin. Yksi on ainakin tossa lähistöllä. Kallis reissu, tuommoinen Vaasan reissu. Satanen junaan ja tuntejakin menee. Ne on tunteja, mitä ei saa ikinä pois. Tai takaisin. Saa pois. Ja kun taas ajatus kulkee niinku ihan kympillä. Autolla vois mennä. Niin oliko se Vatski hankkimassa ajokorttia vai oliko se auto hankkimassa? Oliko sillä kortti? On sillä, mutta auto ei tainnut olla. Lainaksi. Kyllä. Oi perhana. Niin ja isot jalat. Että sekin tulee aika kalliiksi kuin mitä tuo bensahinta on, niin on kyllä aika tyyristä myös ihan ajaminenkin vaan.
nyt. Elikkäs. Eikö tää meni näin? Liian vaikeeta tämmönen. Mä ajattelin, etteikö tuonne maho tuosta. Siinähän ne. Että sitä vähän miettii tuommoista, kun ei oo ennen ukkelia nähnyt niinku livenä, niin... Ei nyt vaan alkais säästä puhumaan siinä. Tuommoisia muita juttuja, mutta... Ihan onhan se... rento ukkeli, niin... Onhan se myös liveenäkin. Hauska oli nähdä. En tiedä milloin näkee toisen kerran, niin... Olihan se nyt. Tietty olisi ollut kiva lähteä kans samalla Koskenkorvalle Starikan luo, mutta... Se nyt alkaa olla vähän liikaa minulle tällä hetkellä, mutta... Varmasti olisi hauskaa ollut, jos olisi jaksanut lähteä mukaan. Ui, perhana. Mikä ihme ukkeli se sinä olet? Siinä on. Tämä jotenkin oudosti tää minun käsiin. Sitten tuosta. Perhana ku... Alastomat ukkelit menee pureemaan. Eikö tää eri? Mikä hemmetti? Mikä ovi sanottu? On no niin samanlaisia nämä kaksi, että mä ikinä näitä eroota. Onko se sitten niinku alaspäin? Kyllä. Aina menee nää kaks sekasi. Siellä ne joi marjamehua, niin... Kulma keskiviikkokin antoi 4,5/5 arvioksi. Tietty Starikka varmaan sinne vierestä katteli tarkalla silmällä, että minkä arvion se sieltä antaa, niin... Onko sitten oikea arvio ollut vai ei, mutta... 4,5 sieltä ainakin tuli. Täällä oli ainakin se joku MO-höske. Ai niin, nuo perhana magnumit. Ehkä tänään pitäisi jaksaa mennä jopa kävelylle. Ja nyt on jäänyt taas. Pidemmäksi aikaa pois.
Eikö se nyt tallentaa samalla hiellä? On niin ees taas menua tää paikka, että... Ei jaksa suuastaa te. Tyhmän näköinen tää haulikko. Haliukko. Oudon punainen. Puusta tehty koko haulikko. Elikkäs. Paljonko nää apinat tekee? Ei nyt niin. Tai mitä ötököitä onkaan. Oudon näköisiä ainakin. En oo eläessäni varmaan näitä ampunut. Ja varmaan siinäkin on syy. Ne matoja sieltä putos. Ja mä menen takaisin siihen tuttuun fiilikseen, että en näitä ammu. Vähän kyseenalaista toimintaa. Älä nyt hullu. Perjantainen frisbee-golf. Anne. Älä heitä ihmisiä lautasille. Elevator Reconnect, kyllä. Kyllä. Ei täällä olisi elämä. It's quite big. Tää kone on niin semmonen, että luulis tuota pitäis tehäkin jotakin. On niin näytillä. Sitten kun saattaa olla tää vähän tämmönen... Kuoleva juoksu. Pikku valetallennus, ne. Mikä huonosti. Tietty nää tämmösiä taiteilijoita, ettei ne aina osu. Eikö siinä oo kaikki tuolta? Apina huoneesta. Ei sitä nyt varmaan kuole. Hän sanoi viimeisinä sanoinaan. Meitä munia! Morjesta, Dark. Ne on tullut ihan päätyyn asti. Meitä munia. Minäkin tuossa tein yhden alertin pikaisesti, mutta ei ole käytössä vielä. Takaisin.
Täältä saisi ne salasanat sinne tietokoneeseen. Tää on se vihjailuhuone. Se on Ada. Piste, piste, piste. Tästä joku lippi. En tiedä. Niin. En ole hirveästi seurannut bensahintaa, mutta paljon se taitaa olla. Tarkkoja määriä en tiedä. Ei se halpaa ole. Kuinka sekin kuoli siellä johonakin? Yköisellä. Paksi. Onko mä tän lukeen? Joo. Yrkyl. Nothing useful. Excite 98. Onko ne kunnon salasanat suunnitelmat taas sille, että pääsee niinku tonne yhteen selliin? Ja kuka se sieltä tulee? Ai niin jo, sekin. Alertteja, kun joku on niistä niin hemmetin hiljaisia nykyään. Olisi kiva vaan saada ne jollekin omalle sydämille, mutta mä luotan, että mun kone jaksaa pyörittää niitä, kun pelaa jotenkin hunttia. Save you. Okay, I'll wait. Eipä se paljon muuta voikaan tehdä kuin odottaa. Hehe. Hasun hauska. Sitten taas ollaan menossa loppua kohden, niin jos tässä jonkinlaisia juonipaljastuksia on, niin niitä alkaa kohta tulemaan. Tai ehkä niitä on vähän tullutkin, mutta missä minä olen ja miksi? Kai se oli tämä. Sitten pitäisi miettiä vähän, että mitä sitä tekee tuolla. No, Okamia nyt ainakin varmaan pelaa, mutta mitäs sitten? Mitä pelailee sitten tämän niinku tilalla? Meneekö suoraan kakkoseen? Hyppääkö suoraan sinne vai? Pelaako jotenkin muuta sitten vähän? Äikö tuossa sekoittaa joku tommonen? Duh. Eiköhän tuosta tuu maksimi. Maksimum. Joo. Niin, et meneekö suoraan ykkösen jälkeen sinne kakkoseen vai? Kehän se on.
Miksiköhän tuo antaa tuota sinistä herppiä tuossa, kun eihän täällä mikään taida laittaa poisoni. Niin... Ainakaan muistu mieleen. Samaten tuon sen Alan Wakein lisäosan voisi tietty pelata, se oli joku 3 tunnin peli. Niin, panet suuta. On vähän kuin se on niinku... Sillä on monta merkitystä, että... Se on niinku vähän... Ne on paljon. Kuinka sitä nyt saatiin? No. Chris! No niin, tuleeko nyt te... Rebecca! Hei. You're safe! I saw you in the garden! I've caught up with you at last! Well, I'm glad you're all right. Don't go out alone! Yes, sir! Mutta millonka se sanoi se Rebecca? Silläkin menee ääni. Onko mulla jäänyt se ohitte? Kiitos muuten voinut tehdä siteerauksen sitä CSK-jutusta, mutta... Ei sitä tainnut. Kukaan ei tainnut laittaa sitä. Chris, as my subordinate, you have wonderful talent. I would never work for a company like Umbrella. And Wesker, you were formerly with Umbrella. What do you mean? Since when have you been an Umbrella agent? And a traitor to the stars? Now you're wrong! I was formerly with Umbrella, yes. But now I'm prepared to face anything. Even getting rid of you vigilante stars. Now, the worst possible situation has occurred. The failure of the experiment created a virus, a biological weapon, polluting the entire lab. No, the worst happened with a tyrant virus. I lost some of my stars' team members because of it. You killed them with your own hands. Did you kill Enrico? Really? Yeah, like this. Oh yeah. Rebecca! Don't move. If you do, I'll kill you. Chris, I have something to show you. Now, walk. Wesker on selvästi Top Gun ja tainnut kattella. Viikset ei vaan taida kasvaa, mutta on niinku puolessa välissä ainakin yritys. That's right. This is the ultimate life form. Tyrant! Chris? Stop it! Wesker, you're pitiful. This is your savior? You say this failure is your savior? You can make sure yourself whether Tyrant is a failure or not. Peskeri menee niin surulliseksi aina, että kun häntä vähän pilkataan, niin heti, että lopetaan. Älä. Starsia olisi varmaan kolmannessa sitten, jos sinne asti joskus pääsee. Go to hell. Jill will join you too. Mitenkäs viimeksi tässä... Don't come this way! Niin pärre huitas väskeriä. Väskeriä. Blöts.
Ei mitään, hyviä töitä vaan Seren, jos oot sinne menossa. You can't kill me. Siitä sait. Oliko mulla joku pyssykin mukaan? Hyvä. Putiiko vielä? Eikö mikä se nyt ampuu? On nyt 3 kutia mennyt jonnekin mettään. Ootan nyt. Siinä meni niinku tuplakudit. Lähtivät juoksemaan pakoon. What a miserable death. No. Siitä sait. Mihin sitä oli tästä joku elektroninen lokka? Noni. Noni, huomenna. Aikaisin liikkeellä. Onko se nyt? Wow. Ha! It seems like this bulletproof jacket is pretty strong. I see. How about Captain Wesker? He is sleeping with the ultimate failure. Hurry up. I want to get out of here. Sinänsä harmillista, kun Chris ei paljon puhu, mutta hän puhuu asiaa kyllä sitten niinku. Tää Chrisin läpipelu on kyllä niin paljon hiljaisempi, kun ei oo Pärri niinku huutamassa viisauksia, mutta se on harmillista. Excuse me, Chris. What, Rebecca? I saw a research file in this lab. It said that a great deal of research on the tyrant virus exists right here. We should blow this place up. We are already into it over our heads. Rebecca, can you do it? Yes, sir. I'll set off a triggering system for a bomb. Okay. Now we have a chance to escape. See you outside the house. Rebecca osaa kaiken. Mä tiedän, miksi sillä on lääkintämiehen kuteet, mutta se kumminkin on ihme pommiekspertti ja mitä kaikkea muitakin sillä oli. Joku ihme insinöörikin taisi olla tai joku helikopterin korjaaja tai mikäli ei. Se vaan osaa kaiken. Ei sitä varmaan tarvi noita. Muita pyssyköitä. Joo. Se on varmaan aina vähän tuo Japanin haluama ääninäyttelytyyli, että aina pitää olla nuori ja innostunut jokaisesta asiasta. Kaos! Tuho! Tätä minä rakastan! No niin, 20 tallennusta. Ei huono. Pitääkö ne vaan tuo ottaa mukaan kansoo tänne? Jos nyt sattuukin. Tuossakin äsken ampui niin hyvin, että ei ole yhtään huolestunut omasta sihdistä. Olikohan tässä nyt joku heti? Eikö täällä apinoita? Eihän näitä muista.
upperkuttia yrittävät huitasta. Tuo jännä tuo musiikkiksi menee niinku korvasta korvaa. Pyöri niinku ympäri. Meillä on 3D:t kerrakseen. Huomenta, Sarikka. Mitäs siellä? I knew I could trust you. Let's go. There's no need to stay. No niin, ei tarvitse jäädä. Sinä sen sitten sanoit. Kyllä minun pyssy katoaa koko aika kädestä. Onko siellä minkälainen olo, Starikka? Onko kaikki marjamehun kadonnut? Let's get going. Niin, olisiko olla paremmin kuin... Siinä kattelee, kun keskari nukkuu ja aurinko paistaa taustalla, niin kyllä se elämä hymyilee. Että... Ei voisi paremmin olla asiat. Eikö se ole... Se on täältä ylös jo. Onko teillä pitää suunnitelmia sitten muuta kuin se ideaparkin se öskö? Onko nää nyt sitten niinku... No, vähänkö sitä nyt ampuu? Magnumilla. Ideaparkin normaali. En tiedä. Innostuuko Starikka siitä? Siipiä nyt piti mennä sinne heijäksiihin testailemaan. Niitä kävitte siellä eilen. Oliko minkälainen KFC-intakki? Ainoa kudit riittää. Sitä nyt 24 kertaa tarvii ampua. Sehän nyt tuommoinen ainakin. Oliko yhtään hyviä? Oli pieni pettymys. Joo. Tekin sitten vähän, että olisiko se niinku parempaa siellä Amerikan maalla vai? Onko se vaan, että kun Suomessa ei osata? This is Brad. Tulisia. Oliko muuten kuinka kallista? Oliko halpaa vai oliko kallista homma? Pekan mahtava. Iljasu. Kallis annos oli laatu. Nähdä joo. Niin kun mä en oikein tiedä siitä mitään muuta kuin, etteikö siellä jotenkin niitä ämpäreitä oo, mihin on sitä niinku kanaako vai? Kanaämpäreitä. Didi-hu.
huomenta Patu. Rannut oli kakkea. Joo, ei nyt kuulosta ainakaan semmoselta, että ajetaan seinäjölle testaamaan. Sneakit keskityt pelit. Joo. Mäkin katsoin, että Patu oli päässyt pelaamaan yöhuntti. Ai. Oliko sun tekki? Ihan se meni jonnekin taas linnun ampu taustalla vahingossa. Ärsyttää ne lookit niin paljon. Päässyt. Oho, latausanimaatio, mikä se tämmönen? Sitten Michael Bay ottaa ohjat taas todennäköisesti. Ja toi suu toimii vieläkin, kyllä se näin on. En tiedä minkä takia tuo suu liikkuu. Siinä on taas residentti pulkassa. Tuntiinhan se nyt meni. Tai no, tää loppu meni tuntiin. Joku on pelaa tän tunnissa läpiikin. Kai. En muista. Niin missä on Barry? Where's Barry? Barry, where's Barry? Harmi, et se ei oo niinku... Ei olleskaan niinku tässä. Mä en näitä muista enää. Se on taas hyvä niinku Barry Burton ja näytteli Gregory. Eihän sukunimeä tarvitse. Kaikilla muilla on etu- ja sukunimi, mutta ääninäyttelijät, etunimi riittää. Niillä on taiteilijanimet. Hyvin hämmentävää. No niin, hyviä töitä vaan Sereen. Uurasta koko päivä. Mikähän tuo meni, että... Tässä on asioita, mitä mä en nyt muista. Joo, tänne uskaltaa tulla taas. 4,5 tuntia, ei huono. 20 tallennusta, ei huono. What a tough guy. Kyllä, kiitos. Kova jätkä. No, mä en muista. Kolmosta mä pelasin kyllä hyvin paljon. Kolmonen varmaan minun eniten pelattu residentti. Tämä varmaan kakkonen. Sitten on tämä. Tätä on omalla tapaa pelannut vähiten. Ah,
mahtavat ääniefektit. Dyn. Niin, semmonen 96, miettikää. 26 vuotta vanha. Se on kuule pitkä aika. Niin, onko se sitten Okami-vaihdos? Koirahommia. Sehän oli kans joku 2007 vuoden peli, niin... Katsotaan, Okami. E-smart. Niin, onko tuo sitten 2006 vai 2007, mutta onhan sekin retroa. 15 vuotta on retro. Joo, minä vaihdan tuon pelin tuosta, niin palataan tuossa ihan pari minuuttia kohta takaisin.